elokuvan Pimeät tähdet. Hyvät katsojat, tervetuloa jälleen kerran seuraamme tänne Kämai-studioon Hämeenlinnaan. Ja vieras on jälleen vaihtunut ja seurassani istuu tänään turkulainen elokuva-alan ammattilainen Esa Jussila. Tervetuloa. Kiitos. Tervetuloa seuraaja. Täytyy heti niin kuin tituleerata sua, että Suomen tyylitajuisin kuvaaja tällä hetkellä, jos näin voi sanoa. Aika high praise. Toim huom. Mennään ihan alusta alkaen syntymästä lähtien eteenpäin. Elikkä Turussa synnyit vuonna 1987. Joo, ja koko lapsuuden asuin Naantalissa, semmoisessa mukavassa pikku lintukodossa kultaailmassa. Okay. Eli siis periaatteessa käytännössä et tehnyt mitään muuta kuin hengailit Kylpylässä ja muumimaailmassa. Kävin katselemaan presidenttiä ketään. Ei, minkälaista oli viettää lapsuus Naantalissa? Se oli aika, sanoisinko, turvallista ja suojeltua, mutta me asuttiin semmoisesti silleen mukavasti vähän ulkona kaupungista, että oli metsää ja niin kuin maata, missä telmiä. Ja lapsuuden harrastukset meni sitten tietty tolkuttoman videopelaamisen lisäksi siihen, että mentiin metikössä leikkipyssyjen kanssa ja rakennettiin majoja ja oli meillä jopa niin kuin vihollisjengejä, jotka rakensi omia majoja. Oikeesti? Joo. Me ei koskaan päästy noin pitkään. Se oli jossain vaiheessa tosi vakavaa. Okei. Okay. Pitikö soittaa, niin kuin vanhempia soittaa jo niin kuin poliisia paikalle? Ne oli hyvin salaisia operaatioita. Okei, aivan. Mutta joo, siellä tehtiin tihutöitä toisten leireihin. Joo, joo. Siinä oli omaa lapsuuden jännitystä. Aika mielenkiintoista. pientä järjestäytynyttä Naantalin nuorisorikollisuutta. Harrastuksiin sä sanoit, että lukeutuu sarjakuvan piirtäminen ainakin jossain vaiheessa. Joo, hyvin pitkälti itse asiassa pentuna. Tietysti siihen vaikutti se, että faijalla oli tosi iso kokoelma sarjakuvia. Asterixit, Tintit, Lakilukijat löytyi. Okay. Ja sen lisäksi Pahkasikoi, mitkä taas ehkä vaikutti enemmän tähän myöhempään, myöhempään kasvamiseen. ja sitten lisäksi kirjastosta tuli lainattua paljon ja sit etenkin tosi varhaisessa vaiheessa aikuisten osastolta, Sokaliin, Bilaliin, tällaisiin. Ja en tiedä, onko se ihan luonnostaan vai tuliko se niistä semmoinen kipinä, mutta halusi luoda omia tarinoja ja luoda niinku omia juttuja. Ja se sitten vei niinku tähän taiteelliseen touhuun. Mulla oli tolkuton pino sarjakuva vihkoja, mitkä on piirretty täyteen. Täysin päätöntä sarjakuvaa. oliko sulla se vakiosankari, minkä sä keksit? Kaikillahan oli. Mulla oli sen niminen kuin Ukko Kukkonen. Mulla oli useampi. Se riippuu ihan siitä vaiheesta, että mulla oli jossain vaiheessa mä tein kamalan vakavaa väkivaltasarjakuvaa, niin siellä oli täysin absurdin niminen tyyppi kuin Strikerman, joka näytti... Strikerman. Se oli tämmönen kasarihenkinen, se näytti Street Fighterin Ryulta. Okei. Okay. Joo. Ja se sit meni ja potki porukkaa päähän ja ampui niitä käytännössä. Ja sitten oli komediavaihe, missä oli Ernesti, joka oli tämmönen idioottihahmo, jolle kävi kamalia asioita aina. Kuulostaa aika tutulta, Ernest, idiootti. Mm. Oletko katsonut leffat jo siinä vaiheessa? Ei, itse asiassa tämä on täysin yhteensattuma. Okay. Myöhemmin elitisti lukeneen katsoin sitten, että Ernest. Joo, okei. Okay. Ehkä siinä nimessä on vain jotain sellaista. Onhan siinä, no on tietysti niin. Myöhemmällä iällä rupesit myöskin tekemään PC-pelejä harrastuksena. Joo, se oli itse asiassa paljon myöhempi. Että se oli teini-vuosina sitten. Ensin oli sarjakuvat ja sitten ihan tämmöinen esittävä tai niinku kuvataide. Joo. Eli maalaus, hiilipiirto, savimuotoilu, tällaiset, mitä opettelin kuvataidekoulussa. Varmaan ihan siitä lähtien, kun sinne pääsi vaan menemään jostain 7-vuotiaasta. Mä mietin tuosta pelihommasta vaan, että et kuitenkaan mitään tekstipelejä tehnyt DOS-aikana silloin ihan nappulana vielä, et vai... Ei, mä loppujen lopuksi tosi myöhään löysin edes tekstiseikkailuita. Mä tulin konsolien kautta, tai ensin Commodore 64, sitten oli se eka Mega Drive ja Sega Dust. Olit Nintendo. Siis Sega-mies? Sega-mies. Siellä Mortal Kombatissa lensi veri. Kyllä nämä keskustelut on käyty silloin. Siinä on muuten valittu hyvällä perusteella konsoli. Naapurusta tuli helkaverilla oli Sega CD, mikä oli ehkä niinku kovin juttu ikinä. Siinä oli Road Avenger. Okay. Sä siis tunnet jonkun, jolla on oikeasti ollut ihan Sega oikeasti. CD. Se oli niinku kovin juttu ikinä. Tietysti jäästi, kunnes pleikkari tuli. Mutta siis meikäläinenhän siirtyi Saturniin siitä niinku Nintendosta. Sitä ei monella ollut myöskään sitä. Ei, toi on jo paha. Mä brassailisin Dreamcastilla, mutta Saturn on vielä pahempi. No joo, obskure on obskure.
Mutta hei, ei lähestytä peleistä sen enempää. Sä jossain vaiheessa kuitenkin väistämättä kiinnostuit sitten elokuvan ihmeellisestä maailmasta. Muistatko sä niin kun, semmoista varhaisinta niin kun aha-elämystä, että mikä niin kun herätti sut, että elokuva on mahtava asia? Ei ehkä. No ensimmäinen elokuvakokemus, mitä mä ikinä näin, oli Rölli, tai niin kun elokuvateatterikokemus, oli Röllin hirmuisia tarinoita. Se oli vain hirveän pelottava ja traumatisoiva. Koska se, silloin ilmestymisvuonna mä en varmaan ollut vielä ala-asteella. Aha-elämys. Ei oikeastaan elokuvissa, vaan isä harrasti elokuvien katsomista, mutta enemmän silleen niin kuin laatu- ja taideaspektien osalta. Ja sitten se yritti ohjailla mua myös tähän katsomaan niin kuin Kurosawaa ja tällaisia. Okay. Mutta ehkä se hiffasi, että se niin kuin kannattaa näyttää sellaista, mikä kanssa kiinnostaisi nuorta pojan kloppia. Ja se antoi mulle Pekin paheen. Se kiinnostaa väkivaltaa. Ja se, joo, siis siitähän tämä lähti oikeastaan, että Hurja joukko on edelleen yksi kovimpia elokuvia ikinä. Ja monet muut, Hurja joukko, Rautaristi, Olkikoirat. Ne oli niin kuin aivan liian nuorina nähdyt. Niin kuin aivan mahtavat elokuvat. Niin. Ja sitten tietty leffa Vuokraamosta, Steven Seagal-fanitus alkoi ihan niin kuin pikkupentuna, että Under Siege 2 oli, eli Kaapposraiteella. Se oli sellainen, että stay out of my kitchen. Casey fucking Ryback. Meillä oli semmoinen tapa ihan, että me mentiin sinne Vuokraamoon, mistä sai, siellä oli tarjouksia, että 2 leffaa viikonlopuksi, sitten oli 7 leffaa 7 päivää. Ja sinne aina otettiin Kaapposraiteella ja muita leffoja. Okei, se oli aina niin kuin se oli aina mukana. Okei. Se oli se taattu. Ette koskaan saanut sitä, niin kuin, kun ne niin kuin varmaan tajus sen jossain vaiheessa henkilökunta, että tämä tulee aina, ette saanut niin kuin bonuksena sitä kuitenkin automaattisesti siihen. Okei, tuossa on toi, mikä 7 leffaa te otatte? Tämä nyt teillä tulee kuitenkin. Mutta se tuli katsottua niin kuin useampi 10 kertaa pantuna. Ja tietty formaattipäivitykset tullut sitten siitä eteenpäin. Ehkä siinä on se leffa, mikä sut tako tälle alalle. Ei ehkä se kaikkein ylevin, mutta no mutta ei se tarvitse ollakaan. Niin kuin mä oon sanonut, mun suosikkielokuva on Masters of the Universe, joten ihan hyvällä pohjalla ollaan. Väistämättä tietysti sä et istuisi siinä, jos et olisi tarttunut kameraan sit jossain vaiheessa itsekin. Joo. Missä vaiheessa elämää tämä kävi, tämä ensimmäinen elokuvakokeilu niin kuin omasta puolesta? Ensimmäiset siinä vaiheessa, kun oma taas isän myötävaikutus tähän, se osti meille vuonna 99 tai 98 jouluksi taisi olla. Sitä ennen hän oli lainannut niin kuin meidän serkkujen vanhempien, eli tädin, niin tämmöistä isoa olka VHS-kameraa, mutta hän sitten päätti, että nyt ostetaan semmoinen, millä saadaan lomamuistot talteen. Ja se oli tämmöinen Sony Hi8 handycami. Se oli siitä merkittävä malli, että siinä oli tämä night shot-ominaisuus, mistä tuli kohu joskus, että sillä voi kuvata ihmisten vaatteiden läpi. No onko se totta? Uskot, että mä en ole koskaan kokeillut. Mutta se toimii edelleen, että vielä ei ole liian myöhäistä. totta. Hei, me halutaan todistella tästä jossain vaiheessa. Juu. Sehän, siis se kamerahan, se on tosi rakas ja se on edelleen ollut viimeisin, mitä me käytettiin. Me oikeasti kuvattiin siitä lyhyt elokuva. Oikeasti? 2 vuotta sitten. Joo. Se Arturin kanssa semmoinen kuin Böllerei. Ja se tietty me vähän kikkaa, että me löytiin siihen filmi linssi tai järkkärilinssi nokkaan. Mutta sillä sai tosi jännää, nyt kun osas tehdä. Niin jännää semmoista vanhan Suomi-filmin tai tämmöisen punk-elokuvan näköistä luukkiin. Mutta siitä kamerasta se lähti. Joo. Se ensin me kuvattiin ihan, ruvettiin kokeilemaan vaan. Mä nopeasti havaitsin, itse asiassa ennen sitä meillä oli ollut digipokkari. Ja nehän oli 90-luvun, 96-97. Digipokkarit oli semmoisia, että sä sait 3 kuvaa sinne muistiin suunnilleen. Mutta me tehtiin semmoisia pieniä kollaaseja kavereitten kanssa. Ja siinä vaiheessa oli tullut jotain väkivalta-aspektia, että heitettiin ketsuppia naamaa, että oli tullut. Mutta ne oli semmoisia, niin kuin, jos voisit kuvitella, että pikkupennut tekee Max Payne-sarjakuvaa, niin Max Paynein nämä välivideot. Niin ne oli tämänhenkisiä niin semmoisia kuvakollaaseja, mitä me tehtiin. Ja sitten sit tuli videokamera. Ja siinä vaiheessa tuli jo, että mä piisin sarjakuvaa, tai siihenkin asti vielä piisin sarjakuvaa aika aktiivisesti. Mutta sitten se, että kun sulla on videokamera, niin sun ei tarvii joka sormea piirtää. Mä innoisin sormien piirtämistä. Sama täällä. Niin sitten olikin yhtäkkiä, että kaikki on siinä valmiina ja tärkeintä on se, mitä tapahtuu. Joo. Ei se, että mun pitää piirtää joka viiva. Sitten se lähti. Me kuvattiin ensin vaiheessa sketsejä ja kaikenlaisia niin kuin tämmöisiä omia häröilyjä. Alko tulee niin kuin vaikuttei. Törkytorstaa tuli se jossain vaiheessa, niin meillä meni tosi härskiksi ne sketsit. Ja me tehtiin semmoista, mä en ehkä nimeä sano, mutta sano vaan, tässä saa sanoa. No,
toivotaan, että ketkä muistaa, ei katso, mutta me tehtiin semmoinen sketsisarja kuin Juho Movie, mikä näytettiin. Muistakaa se nimi. Se me näytettiin koulussa peräti. Okay. Täällä on ala-asteella ja siitä tuli paljon puhelui kotiin. Okei. Okay. Se kertoi, tosiaan, se kytkeytyi just tähän Törkytorstaihin, eli oltiin, pahkasika oli luettu, oli myrkkyä luettu, South Park tuli, ja mitä, Jackassit ja nämä. Paljon sielunruokaa. Joo, ja eihän siinä vaiheessa ei meillä ollut niin kuin semmoista rotia, että mitä odotetaan 11-12-vuotiaalta pennuilta. Joo, joo. Että mikä on sopivaa heidän tehdä. Mm. Ja me ajattelin, että no niin, että nyt tehdään omaa Törkyä, ja sitten se kertoi tämmöisestä jälkeenjääneestä pojasta, jota sen isä raiskaa. Ja sitten se poika haluaa mennä syömään muffinsseja, mutta se kuolee joka jakso lopuksi, vähän niin kuin South Parkin kenne. Aa, okei. Okay. Joo. Siinä on tämmöinen vaikute. Ja me näytettiin se koulussa. Ja joo. Se oli niin kuin semmoinen eka iso niin kuin hetki, milloin ympäristö oli tätä elokuvan tekoa vastaan. Ja tämä toistuu myöhemmin kanssa. Mä voin jotenkin kuvitella sen, että te olette sillä lailla, että hei, mitä helvettiä? Tämä on viihdettä. Mikä teitä nyt vaivaa? Ja tämä on hauskaa. Me kaikki naurettiin tälle. Niin. Joo, ja, totta kai luokkakaveritkin nauroi, mutta opettaja ei niinkään. Opettaja soittaa siellä niin kuin tuonne sosiaalitukeen, että niin. Mitä mä nyt teen. Täällä on tämmöisiä traumatisoituneita, hyväksikäytettyjä lapsia, jotka yrittää purkaa traumojaan. Mä ymmärrän, että siitä saattoi pieni kohu nousta. Joo, siitä tuli vähän puhelua kotiin. No laimentuiko ne leffa-aiheet sitten sen myötä vai? Vähäkään. Mä oltiin vähän hiljaa silloin, ja sitten tuli se uusi kipinä, eli Splatter. No niin, se oli ihan hyvä juttu. Se on lämminhenkinen siis, turvallinen. Joo, terveempään suuntaan. Eli sitten päästiin tähän ikään. Ennenkin oli tullut Steven Seagalit ja sitten jätty helvetin iso merkkipaalu Starship Troopers, jos oli ihan täys katselukielto. Ja totta kai se katsottiin sitten kuitenkin salaa. Ja sitten kaveri, kenen kanssa näitä oli, just harrastettiin näitä leffavuokraamisia, niin sitten se rupesi saamaan joltain isommalta kaveriltaan tai vanhemmalta kaveriltaan niin, tämmöisiä kopioi Splatter-elokuvista. Ja sitten tuli ihan eka kosketus Splatteriin, niin Braindead. Sitten perään päätteistä Dawn of the Dead, Cannibal Holocaust. Siinä oli aika hyvä niin kuin kärki jo. Joo. Ja sitten samaan aikaan, siinä vaiheessa kun tämä alkoi, niin Moon TV rupesi pyörimään. Joo. Tai se saattoi olla pyörinyt jos hetkeäkään, mutta siinä vaiheessa me vedettiin kaapeli. Ja mä rupesin näkemään Moon TV. Moon TV oli tämä legendaarinen lataamo-ohjelma. Ja se oli niin kuin näiden yhteisvaikutus. Et ensin katsottiin sitä Splatteria ja sitten tuli lataamo, missä oli Trash-videon ja Insane Bastardsin. Näitä oikein ysäriklasareja. Niitä katseltiin ja todettiin, että ei helvettiä, että näitä tekee joku muukin Suomessa. Tehdään mekin. Ja siitä lähti se eka, että miten tehdään niinku parempaa verta kuin ketsuppi, miten me saadaan se roiskumaan. Ja sitten se siitä alkoi rakentua, että ensin tehtiin näitä takapiha-gore-kokeiluja. Ja sitten se eteni koko ajan enemmän, että miten me saadaan pamahtaa verityypistä, tehdä veripanoksia. Joo, joo. Rakennettiin muovailuvahasta päitä. Tämä oli ihan sitä meidän niinku klasarivaihetta. Niinku ja siihen takapihavaihetta. Aikaan, mä niinku voin kuvitella, että siihen aikaan ei ollut niinku YouTube-tutoriaaleja tai mitään tämmöisiä, että niinku sulle kerrotaan, että näin sä teet niinku sen parhaiten, vaan ihan oikeasti sit täytyy niinku itse miettiä. Joo, siis se piti katsoa ja miettiä. Ja sitten tietty DVD-kausi, eli sit Dawn of the Deadin Suomi-levy. Tällaiset, missä oli niin kuin Tom Savini vähän pihan, että siinä matskuu. Sitten niitä kytättiin ja ruvettiin katsoa, että eihän siinäkään se ollut varsinaista tutoriaalia, mutta vähän nähtiin, että mitä nämä jutut täällä on. Stilli siihen on. Ja kato, tässä on ihan selvä raja, näkyy tässä proteesia ja tuossa menee oikea kaula. Siis, niin se vaan niin kuin lyötiin pala palalta. Joo, siitä se lähti. Mutta siitä sitten jossain vaiheessa saitte niin kuin sen homman niin hyvin kuosia, että syntyi ensimmäinen oikeasti pitkä elokuva, jonka nimi oli sota-elokuva. Ei, se oli lyhyt elokuva. Tämä oli lyhyt elokuva, okei, joo. Siis sota-elokuva oli siitä merkittävä, että silloin meillä muodostui tämä meidän TR-kööri. Eli TR, silloin taskurahaproduktions, ja sitten se lyheni pelkäksi TR-ksi. Okei, no nyt tiedetään sekin, että mistä se tulee se TR. Etenkin siinä vaiheessa, kun haluttiin tehdä jotain vakavampaa, niin se taskuraha C-llä ei ehkä ollut niin toivottavin juttu. Tästä on hauska anekdootti. Mä törmäsin HMC:n Mikko Löppösen Backwood Madnessin kuvauksissa. Ja siinä tuli sitten keskustelu, koska meillä molemmilla ollaan tätä vanhan kaartifindiä. Ja Mikko pitkään sitä maistin, että TR, mikä se oli? Oliko se taskuraha? Sitten mä että joo, HMC, eikö se ollut homemade crap? Juu. Täydellinen analogia.
tätä on Findie. Sitten se 90-luku loppu, milli, ja 2000-luvun alku. Mutta ne on jo sellaisia asioita, että et sä voi niinku niitä muuttaakaan, et sä voi päästä niistä irti, ne on kunniallisia juttuja. Niitä pitää syleillä. Kyllä, kyllä, koska sitä kautta se on tullut se kokemus ja into. Joo. Ja tosiaan, joo, Sotaleffa, se oli se ensimmäinen, mikä tehtiin TR-produktion silloin, kun siinä oli se kööri, mikä sitten muodostui meidän TR-produktion. Ketä siihen ydinporukkaan kuuluu? Silloin ydinporukassa oli mä, Kuisma Väänänen, Joonas Karjalainen, Jere Ritari ja sitten Jarno Pietikäinen tuli siihen melkein saman tien mukaan. Ja näistä mä ja Jarno ja Kuisma ollaan edelleen niin kuin silleen, että he on joka TR-tuotannossa mukana, ainakin pikkuroolissa ja niin kuin ollaan edelleen tiivisti yhteyksissä. Ja tota, joo, se oli sellainen, että me päätettiin, että tehdään vähän joku isompi juttu. Että mennään vähän muutakin kuin pelkkää sitä takapihalla roiskimista. Ja tehtiin semmoinen sota-epookki 4 hengen kesken, missä ammuttiin paljon airsofteilla ja räjäytettiin ilotulitteita. Se oli komedinen, siinä oli tosi kökköä pyrotekniikkaa. Keskellä kuumit kesää metsäpaloaikaan. Pahimpaan metsäpalovara-aikaan ammuttiin raketteja sammaleeseen ja tehtiin pyrotekniikkaa sillä. Mutta se oli, mä muistan itsekin, että sen takia me ei räjäytetty uutena vuotena niin paljon niitä. Niitä sai säästettyä kesällä, kun me kuvataan se leffa. Siinä on meillä pyrotekniikka. Joo, ja kinareita totta kai, hirveä varasto, että saa veripanoksia. Tämä meininki. Mutta siitä se lähti. Me sen leffan myötä me tehtiin sitten traileri. Me salaa leikattiin koulun edittistudiossa. Silloin oli tullut ULEAD 6. Videostudio 6. Ja koulussa oli yksi kone, mikä pystyisi editoimaan sitä. Ja me mentiin sinne salaa, koska siellä ei ollut lupa touhuta omia projekteja. Mutta sota-elokuvasta kuitenkin jäi semmoinen fiilis, että tätä voisi jatkaa tätä meidän. Joo, ja sitten alkoi tosi niin kun, todella kovan tahdin, koska silloin se ei ollut vakavaa elokuvan tekeä, vaan se oli niin kun, tavallaan semmoinen hengailun jatke. Eli totta kai siinä oli mun ambitiot, ja mä aina halusin tehdä parempaa ja kovempia efektejä. Ja sitten taas jätkät tykkäsivät siitä, että meillä on hauskaa hengailes ja me perseillään ja vähän läträtään ja tälleen. Sitten siitä on kuitenkin se lopputulos, mistä usein oltiin tyytyväisiä. Ja sitten ekan vuoden aikana varmaan meillä on TR Classics-levy, mikä on vaan niin kuin 2002-2003. Okay. Me tehtiin varmaan 10 pätkää tai enemmänkin, mitkä niin kuin tehtiin, leikattiin, julkaistiin Findies. Me nopeasti saatiin sellainen maine, että me ollaan yksi niin kuin kovatahtisimpia Findiä. Okay. Siksi, että me tehtiin niitä ihan hirveällä innolla. Siitä totta kai se oli oppimisen kannalta hirveän hyvää. Kuitenkin niin paljon, niin joka kerta oppii jotain uutta ja semmoinen oppiminen, mikä olisi saattanut jäädä niin kuin 6 vuoden prosessissa, se tapahtui niin kuin vuodessa. Joo, mutta mennään seuraavaan elokuvaan, mikä te saatte aikaisemmin, nimittäin Parasiitti 2004 vuodelta. Ja jos mä nyt en ihan väärässä ollut, niin tämä enteili vähän sitä teidän tulevaa koko pitkää. Parasiitti Quarantine tosiaan oli tuolle niin kuin jatko-osa ihan suoraan. Joo. Parasiitti oli siitä merkittävä, että se oli ensimmäinen tuotanto, mitä me ruvettiin tekemään oikeasti tosissaan. Et siinä oli sellainen kuvio, että me haluttiin tehdä Findie-antologia. Sitten tuli sellainen niin kuin useamman ryhmän. Me kasattiin, olisiko ollut 5 vai 6 ryhmää. Juteltiin, että nyt tehdään antologia, että jokainen ryhmä tekee oman lyhyt elokuvan. Me tehdään itse yksi jakso siihen ja sitten kehystarina. Se oli, olisiko ollut Kuolemankirja sen nimi. Meillä oli sellainen niin kuin zombikauhukehystarina, missä Necronomicon. Mutta sitten joku teki sen, joku toinen porukka teki sen nimellä Kohtalonkirja. Oh my god, me ei tiedetty siitä ollenkaan. Sitten jälkeenpäin me vasta löydettiin Kohtalonkirja. No, onni onnettomuus, että se ei niin kuin kuivu kasaan ihan siksi, että me tehtiin meidän episodi ja olisiko ollut 1 tai 2 muuta ryhmää teki oman episodinsa. Yksi niistä jäi tosi lyhyeksi ja no toinen oli ihan fine ja sitten loput vaan niin kuin feidas. Ne jäi tekemät. Me panostettiin siihen oikeasti sillä palolla, että nyt tehdään iso Findien juttu. Tämä on niin kuin kovin juttu, mitä tehdään koko skenessä. Ja sitä tehtiin tosi pieni, että me kuvattiin sitä koko talvi. Me tehtiin metsään semmoinen pieni sotilasleiri. Se oli tosi kämäinen, se oli risuparrikaade ja telttoi. Mut me panostettiin siihen niin paljon kuin tämmöiset 5-16 kesäiset voi panostaa mihinkään. Sitä tehtiin ihan hirveän pieteetillä. Joo, ihan oikeasti varmasti niin kuin valvottuja öitä. Että niin kuin kouluakin täytyy käydä jossain vaiheessa. Joo, ja sitten toki se tapahtui sen lomassa, kun sitä kuvattiin talvella, niin sehän sit söi viikonloppuja tälleen, ja meillä oli valoa vaan tietty määrä. Niin päivänvalo, ei me valastu silloin tietenkään mitään. Me tehtiin silloin tosi kunnianhimoisia tehosteja. Et sen suhteessa oli varmaan niin kuin isoin, mitä me oltiin aikoihin tehty, että siinä tehtiin tekopäitä ja just näitä tämmöisiä, että tyyppi haudataan osittain lumeen, että saadaan jalan tynkä sillä tehtyä oikein autenttisesti.
veripanoksia. Ja siinä oli giallo-homake-kohtaus, missä multa leikataan kieli. Joo. Hitaasti pois, ja se oli semmoinen dakka-dakka-musiikki. Joo. Ja kaikenlaista on parasiittihirviö, minkä mä tein kuvataidekoulussa paperimassasta, missä oli animatronisia osia, mitkä ei sitten loppujen lopuksi toiminut ollenkaan. sitä näkyy vaan vähän silleen kuvan reunassa. Mutta totta kai, siis parhaat hirviöleffat on just näitä, missä hirviö ei voida näyttää, koska se on niin paska. Mutta se oli niinku meille tosi iso askel sen suhteen, sen ihan niinku tuotannon vakavuuden suhteen. Ja olihan se niinku hermoja riipivä sitten on. Meillä oli verta ja paskaa kokoelmalevy tehtiin näistä sen kauden 2004-2005 leffoista. Joo. Ja siellä on montaa se making of, minkä viimeinen osio on vaan, että Esa huutaa. Okei. Okay. Koska silloin kiukkuset teidit, niin me vaan huudettiin, että joo, joo. Nyt vittu turpa kiinni, kuvataan. Pois sieltä kuvasta, saatana. Mutta voi vaan kuvitella niin kuin esimerkiksi just mainitsemassa Pekin pahin, että ihan samalla lailla se huusi. No se varmaan huutanut, joo. Vaikka ei ollutkaan teini enää. Mutta se oli semmoista, että nykyään naurattaa se, että kuin se oli semmoista naivia elokuvan tekoa, että tehtiin hirveällä tunteella ja hirveällä niin kuin pöhinällä. Mutta täysin ilman mitään älyä. Että sitten tehtiin sitä, että mä olin kuvaaja ja efektimies ja ohjaaja ja mitä kaikkea, mutta se tärkein pointti oli se, että mä sotken siellä jonkun niinku siirappipohjaisen veren kanssa. Sitten mun on kädet tähän asti veressä. Ja sun pitäisi käyttää kameraa. Mun pitäisi mennä kameraa ja meillä ei ole vettä. Joo. Ollenkaan. Somebody dropped the ball here. Sitten vaan, että no, pakkas lunta. Niin. Ja sitten kamera kiinni, niin ihmekö siis vähän huudattaa. Joo. Mutta toi parasiitti kuitenkin loi edelleen uskoa sitten teihin, että, joo. Että tota noin, niin homma luistaa. Joo, siis se totta kai lujitti sitä meidän porukkaa, ja ehkä se vähän jokokin itse kuvausten aikaan, mutta lopputulos oli sillä, että kaikki oli tosi tyytyväisiä siitä. Näyttiin se Trash-video, meillä oli semmoinen joku tämmöinen ystävyysmatka, tehtiin ekan kerran tutustumaan Trash-videon jätkiin, ja ne oli kans vaikuttuneet, että tämä oli oikeasti kova juttu. Ja sitten siitä niin se kunnianhimo alkoi kasvaa. Et me siirryttiin semmoisista niin kuin vähän hassuhauskoista ja vähän ironisesta pelleilystä, missä ei oikein uskalla ottaa vakavasti sitä tekemistä, niin sitten oikeasti sieltä nyt tehtiin lyhäreitä. Ja sitten niitä tehtiin, kunnes sitten jossain vaiheessa tuli se vaihe, että hei, tehtäisikö täyspitkä. Kyllä. Seuraavaksi oli sellainen projekti edessä kuin TNT Kuoleman kauppiaat. Joo. Ja tämä oli nyt sitten se oikeasti se ensimmäinen pitkä. Ensimmäinen täyspitkä, joo. Muistaakseni se ihan kipinä lähti siitä, että siinä vaiheessa mulla oikeasti puhkesi kukkaan tämä Seagal ja Norris-fanitus. Eli mulla oli se teinivuosien gore- ja kauhuvaihe. Ja sit olin tutustunut Ville Lähteeseen ja näihin. Rupesi tulla suosituksia, että hei, et Death Wish, Seagal. Joo. Ja Norrisin, että Invasion USA. Joo. Se oli yksi iso. Itse asiassa yllättäen Seagalin Ticker oli iso innoittaja. Että siinä oli semmoinen pommin purkaja, sama meininki. Ja siitä mä kirjoitin sit varmaan olisiko ollut 12-sivuisen kässäri. Joo. Totesin, että tästä tulee täyspitkä. Lähdetään tekemään. Joo. Ja sitä tehtiin ihan samalla meidän lyhäreitäkin siihen mennessä, että pienissä paloissa sieltä täällä, silloin tällä. Joo. Ja se oli aivan kamala elokuva. Oikeasti? No siis se on toimintakomedia, semmoinen body action. Joo. Mutta tietty täyspitkää, kun tehdään ilman semmoista niinku dramaturgista ymmärtämistä, niin sehän niin. Ei siinä ole mitään rytmiä tai mitään tällaista. Siinä on hirveä meininki ja ähelys ja tosi paljon väkivaltaa ja räiskintää ja huonoa läppää, mutta ei se niinku. Sitten tuli, palaute oli tosi niin kuin haaleita, mitä sitten saatiin. Toisaalta se sitten herätti nälän ja sellaisen, että nyt me tiedetään, miten tätä ei tehdä. Joo. Yritetäänkö tehdä sitten oikein. Joo. Kauan teillä meni, niin kun, mikä se oli se timespan siinä koko leffan tekemisessä? Menikö siinä niin kuin. Me kuvattiin sitä varmaan on-off viikonloppuisin jotain 3-4 kuukautta ehkä. Sitä ei kovin pitkään kuvattu. Ette niin kuin kuitenkaan tehnyt mitään kompromissia, että olisitte jättänyt sen jostain tuotannollisista syistä limpoon jossain vaiheessa? Että se olisi ei se mennyt. Sitä tehtiin tosi kovalla uskolla. Joo. Sitäkin. Et meillä on etenkin alukaudella aina se tosi kova pöhinä kaikesta. Kunhan mennään, jos me uskotaan tähän, niin tämä onnistuu. Joo. Mennään ja tehdään. Ei me välttämättä, ehkä ei tiedetä, mitä me tehdään, mutta vaan mennään sillä niin kuin hirveällä voimalla. Ja siis siinähän se oli oikein niin kuin gontso-kuvaamista, se TNT. Et meillä oli kohtauksia, missä me juostaan Nantalin vanhassa kaupungissa, niin pistoolit kädessä. Me tehtiin tulitaistelua, ja mä toivottiin, että ei tästä nyt tämä ongelmaa varmaan tule. Ja sitten me mentiin, että meillä oli niin kuin pyssyt kädessä taka-ajoa siellä ihan niin kuin julkisella paikalla, ja
pomminpurku presidentinlinnassa sillä, että me kuvattiin insertit, mentiin presidentinlinnan pihaa, siihen auto käkkärin kanssa nopeasti käsivaralla dialogit, että tuolla se pommi on ja sisään, ja sitten ulos tulee, että on se purettu saatana. Ja sitten vaan jossain kellarissa kuvataan se itse pomminpurku. Ja tämmöisiä, niin kuin, olihan siinä vaiheessa jo tämmöisiä Albert Pyyn kautta Roger Corman ratkaisuja osattiin tehdä, mut se itse kerronta ei ollut kovin hyvää. Niin, mut kuitenkin se ajatus oli koko ajan oikeaan suuntaan. Että... Joo, ja kyllähän se Guerrilla henki ja tällainen, niin sehän säilyy edelleen. Joskus se on helpoin tapa saada asiat hoidettua. Joo, ehdottomasti. Ja se on itse asiassa, no pätee vanha sananlasku, on se nyt vaan tyhmää maksaa liikaa, koska niin kuin esimerkiksi Jenkeissä, no tietysti meillä Suomessa on helpompi tilanne, että täällä ei lupamaksujen kanssa ole sillain niin ja näin, mutta Jenkeissä esimerkiksi, jos yrität mennä New Yorkissa niin kuin julkisella paikalla kuvaan yhtään mitään, niin jos et ole lupaa hakenut, niin sekin maksaa vitusti, mutta jos jäät kiinni, niin maksaa vielä enemmän vitusti, että ei ole helppoa kuvaajalla. Ellet sano, että tämä tulee kotivideotarkoitukseen, niin kuin se yleensä hoidetaankin se homma. Se on mun suosikki, on se Maniakin touhut, että haulikolla saattaa pää hajalle, niin äkkiä vaan tehdään ja sitten juostaan pois paikalta. Kyllä, ennen kuin kukaan ehtii paikalle. Näinhän se. No, kuoleman kauppiaat ei välttämättä jäänyt sun suosikiksi sitten kuitenkaan leffoistasi, mutta niin siitä opittiin paljon ja se valmisti sitten seuraavaan isoon hankkeeseen, joka oli nimenomaan tälle Parasiitille jatko-osa. Joo. Parasite Quarantine vuodelta 2008. Ja tämä on sillä lailla, mä muistan itsekin hyvin elävästi, kun tämä teidän tekele näki päivänvalon. Mä olin tosi innoissani siitä ja olin tosi otettu sitten, kun näki sen valmiin tuotteen. Siinä oli oikeasti niin kuin täys pitkä zombileffa ja oikeastaan se on semmoista juoksua, että siinä ei hengähdetä hirveästi niin kuin missään vaiheessa. Parasite Quarantine, miten se lähti niin kuin rullaamaan? Se oli taas, mä olin lukion jälkeen, mulla oli lukion jälkeen semmoinen pitkä semmoinen vähän ehkä etsiskelyvaihe. Ja muistan mä olin jossain Nokialla töissä silloin ja mulla oli tosi tylsää lähinnä. Ja sit mä rupesin virittelemään jätkien kanssa, että hei, nyt on yksi kaus pitkä tehty, ruvetaan tekemään toista. Mä teen kässärin. Ja mutta jo T&T's, siinä oli pari itse asiassa aspektia, mitkä siihen johti. Yksi oli se, että T&T's me oltiin jo fiilistelty, kun Jere Ritarin, se asui semmoisessa isossa kerrostalossa keskellä Turun keskustaa. Siellä alla oli tosi massiiviset tämmöiset kellarikompleksit, missä oli tätä verkkohäkkiä, mutta sitten siellä oli kans niin kun pääsin niiden talojen perustusten alle. Ja fiilistelin, että piru tuolla olisi hieno tehdä leffaa. Ja siinä vaiheessa oli alkanut tulla tämä, että värivaloja haluttiin tehdä ja tämmöistä vähän kikkailla niin kuin argentto-tyyliin tai niin kuin italo-tyyliin ylipäätään. Ja ne niin kuin kasaantui siihen, että missä ja miten se leffa tehtiin. Mm. Ja sitten yksi motiivi, mikä mulla oli se, että silloin oli tullut tämmöinen sivusto kuin Zombie Movie Database, missä mä olin tosi aktiivinen. Ja mä olin ruvennut katsoa tosi paljon niin kuin, tämmöistä todella halpaa zombielokuvaa. Eli muistan kyllä, se oli muuten just sitä aikaa, kun tätä tuli joka tunnista. Joo. Sitä tuli paljon tätä... 2004 eteenpäin varmaan alkoi tulla. Se oli varmaan niin se Dawn of the Deadin uusio versio, mikä laukasi tänä aallon. Tuli sitä niin digivideo-zombipaskaa, mikä oli... Mä katsoin niitä ja mä hyttelin, että nämä on ihan perseestä. Niin, ja miksei näitä voi tehdä kunnolla? Joo, ja se oli se motiivi. Että mä menin sieltä Zombie Movie Database ja siellä keskusteltiin näistä. Siellä oli paljon elokuvantekijöitä kanssa niin kuin ympäri maailmaa. Ne ei paljon, mutta joitakin. Ja sitten mä ajattelin, mä näytän teille, miten tätä tehdään. Se oli niin ylimielinen. Se oli tosi ylimielinen, mutta se oli sillä niin kuin uskolla sitä lähdettiin taas tekemään. Mm. Et nyt tehdään kovin zombileffa, mitä Suomessa on tehty ainakin. Näytetään ainakin, että tämä on parempi kuin mitä nämä assholit tekee 50 000 niin. Jenkeissä. Niin. Et ainakin sitä parempi. Ja sitten siinä oli, että sittenhän oli kova murehtiminen, että nyt pitää olla tarpeeksi gorea, ei saa olla tylsä. Ei saa jäädä siihen, että itketään ihmissuhteita tai mitään. Ja siinä vaiheessa alkoi olla semmoinen, että tietää itse, että mitä elokuvat haluaa. Ja semmoinen, että on funktioelokuva, että mikä on zombielokuvan funktio. Että siinä pitää olla ne niin kuin zombifiilistelyhetket, että ollaan keskellä zombeja ja tapellaan. Ja joudutaan johonkin vähän jumiin. Ja... Just se, niin kuin se niin kuin epätoivo hetki. Joo, epätoivoisuus ja klaustrofobia. Ja totta kai se helvetillinen goreilu. Totta kai. Siis sehän oli, niin kuin, ei sitä voi unohtaa. Joo.
Ja tosiaan Parasite-yhteydessä tosiaan Arturi tuli mukaan kuvioihin. Aivan. Siitä Arturi Rusteen. Kyllä, kyllä. Joo. Kyllä, kyllä. Ja teillä alkoi siitä niin kuin yhteistyö, joka on jatkunut nyt tähän kyllä, asti. Kyllä, kyllä, kyllä. Ja silloin aloitettiin sillä, että tehtiin yhdessä maskitehosteita tai Gore-tehosteita. Meillä oli tehostepäiviä, mitä kuvattiin. Parasites oli ylipäätään, me tehtiin, se oli semmoinen tuotanto, missä mä rupesin oikeasti miettimään, että miten rakennetaan tuotanto fiksusti. Ja esimerkiksi sillä, että tehostepäivät tai tehosteet kuvattiin eri päivänä kuin juoni. Kyllä, kyllä. Se oli yksi iso juttu, koska meillä oli pääosa esittäjä, tämä kästi, oli tosi iso, että se oli 7 päähenkilöä. Tai 7 hengen semmoinen ryhmä, mihin nämä päähenkilöt kuuluu. Eli se tarkoitti sitä, että me piti aina saada kuvauspäivät, niin että saadaan ne 7 ihmistä aina paikalla, plus mahdollisesti jopa zombeja, mitä ne tappaa ja tälleen. Niin me ei voitu tuhlata aikaa silloin. Mä piti vaan hakata niitä niinku, juonia ja toimintaa ja heidän kuvia pois. Niin. Ja sitten muina päivinä mennä tuuttaa niitä efektejä. Ja siitä tuli tämmöinen yksi taas syvempi ymmärrys ehkä tuotanto, joo, tai elokuvatuotantoon. Että sä et voi niinku aina mennä silleen kronologisesti, aina, vaikka sä haluaisit. Joo, joo. Totta kai teidän tässäkin kuvattiin täysin epäkronologisesti, mutta tässä se meni vielä pidemmään se, että joo, me oikeasti saman kohtauksen sisältä kuvattiin eri päivinä tehosteita. Ja sitten meillä oli semmoisia oikeasti tehostepäiviä, että mentiin Artur Rusteenin isän luo Livonsaareen, missä joo, oli nurmikkoa ja peltiseinää. Ja sitten vaan katsottiin, että tämä seinä natsaa siihen kohtaukseen, mitä me kuvattiin. Ja sitten kuvattiin siinä veripanoksia, zombit repii, suosisuskalui. Että se koko sotilastukikohdan piha, missä lopussa räiskitään tosi kovaa, niin se on 3-4 eri lokaatioa todellisuudessa, joo, mitkä on okay, yhdistelty. Ja joo, se oli meidän eka iso oikeasti sukseen, joo, koko pitkistä elokuvista. Tuossahan tuli sitten taas se mun pelitouhujen yhteenliittymä, että silloin mä olin hurahtanut tähän FPS Creator-softaan, niin mä tein pelin tosta kanssa. Sä teit pelin pääset kuorantiinista. Siis mä en ole itse asiassa päässyt pelaamaan tätä peliä. Sitten mä julkaisin sitten demon. Okei. Okay. Se on varmaan jossain olemassa vielä. Okei. Okay. Mä naurattaa se, että siellä löytyy Torrent-sivustoilta aina. Okei. Okay. Mutta se kertoo paljon faneista. Parasta on se, että Torrent-sivustoilta löytyy myös täysversio siitä. Okei. Okay. Mitä ei ole koskaan kompailattu. Se on hieno. Onko sä päässyt kokeilemaan tätä täysverkkoa? Mä epäilen, että sieltä ei tule mitään hyvää, jos se lataa. Joo, pysykää pois. Pysykää pois. Ei siinä mitään. Hei, parasta, että Quarantine oli tämmöinen varmasti hyvin opettavainen kokemus myös sekin. Ja se on mun mielestä kulttistatuksensa ansainnut jo Suomen Indien rintamalla. Ja se on jäänyt mulle ainakin mieleen niin kuin semmoisena niin kuin tavallaan teidän läpimurtoilla. Joo, ja meilläkin se oli semmoinen, että se oli ensimmäinen leffa, mikä sai isosti huomioon. Et mä lähettelin sitä ulkomaille screenereitä kriitikoille ja yritettiin saada levitystäkin. Siinä oli tietty se vähän kirous, että kun siihen oltiin niin tyytyväisiä, niin seuraavan projektiin lähteminen oli pikkasen vaikeaa. Et siinä tuli semmoinen aika pitkä tauko. Joo. Ja seuraava projekti olikin sitten Urban Savages 2009 vuodelta. Ja sä vähän puhuit, että ei ollut ihan niin sellainen projekti kuitenkaan loppupeleissä, mistä olisit ihan täysin tyytyväinen. Ei, se on mulla semmoinen musta lammas koko filmografiassa. Minkä takia? Mikä meni vikaan? Kysytään näin. Sitä on vaikea selittää. Siinä on semmoinen täysin irrationaalinen ärsytysarvo sillä elokuva mulla. Okay. Mutta sen tuotantotapa oli tosi mielenkiintoinen. Se kipinä siihen lähti siitä, että me vihdoinkin hypättiin HD-kauteen. Ja mä totesin, että okay, mä voin tehdä pari kameratestiä, mutta sen jälkeen mä en halua tehdä nyt lyhäriä. Siinä vaiheessa oli tullut semmoinen iskostunut päähän jo se, että ei haluta tehdä lyhärejä. Okei, lähdetään tekemään täyspitkää, mutta tehdään se kokonaan improvisoida. Oho, se improvisoitiin kokonaan. Aikamoinen. Joo. Oliko tämä niin kuin ihan koko porukan tietoinen valinta vai oliko tämä sun älyväläys, mitä kaikki vaan totteli? Ei, mä myin tämän muille ja muut oli silleen, että hei, tämä on hauska idea. Okei. Tehdään näin. Joo. Ja totta kai siellä sitten rupesi ensimmäisten kuvausten jälkeen tai jossain puolessa välissä tuotanto alkoi muotoutua sitä tarinaa. Ruvettiin miettimään, että mihin tämä menee. Mutta kun sitä lähdettiin tekemään, niin meillä ei ollut hajukaan, mitä me tehdään. Me miettimme, että mitä me halutaan kuvata tänään. Ja kun me kuvattiin, että eka päivä kun kuvattiin, niin se oli, että tämä Kuisma Väänänen viedään telotettavaksi. Ja se oli tämmöinen mafiahenkinen todella. Ainakin muistaakseni tämä oli eka kuvauspäivä, mä en ole ihan varma. Mutta tämä on se, mikä mulla on jäänyt mieleen ensimmäisenä kuvauspäivänä. Niin. Se vietiin telotettavaksi. Teillä oli takana oikeasti joku 50 päivää kuvasta, mitä sä oot täysin blokannut mielestä. Täysin blokannut, se oli vielä pahoin. Mut joo, todella semmoinen kurja rautalanka soi ja fiilistely ja viilätään kurkku auki. Ja
niitä efektejä ja kaikkea tehtiin tosi lennosta. Niitä ei ennakkosuunniteltu hirveästi. Meillä oli letkuja ja verta ja tällaista mukaan. Mutta sitten me vaan mentiin kuvauspaikalla. Mä muistan, mulla oli silloin oma auto, Toyota Avensis, ja se näkyi siinä aina taustalla jossain kaupunkikuvassa siinä leffassa siellä täällä. Mutta se oli aina, että sinne vaan mä lappasin rekvii ja gorekamaa ja tällaista. Takakontin täyteen ja sitten lähdettiin ja katsoin, mitä tapahtuu. Ja sen tekeminen oli tosi hauskaa. Aivan varmasti. Sitä en epäin. Se, missä se happani se leffa, oli sitten se edittivaihe. Niin. Kun sitten piti saada joku mitään järkevää. Niin, mitä sitten sai. Siinähän mielessä se sai hyvän vastauton kanssa. Et silloin oli varmaan Finfilms tai joku tällainen tää iso tää, tai kuitenkin tässä skenen paikka, niin siellä se sai tosi hyvää palautetta, ihmiset piti. Joo. Myittekö te sitä niin kuin sillä myyntikärjellä, että tämä on täysin improvisoitu? Joo. Siis joo. Se oli, niin kuin totta kai tiedostettu. Se lähti siitä sellaisesta, sitä sanottiin sen elokuvaksi. Joo. Tämä tämmöinen hemmo kuin Scott H. muistaakseni, joka on Jenkeissä tehnyt. Se, muista kuka tämä ohjaaja nimi, ketä on tehnyt Hell Comes to Frogtown. Ei nyt tule mieleen. Kuitenkin tämä ohjaaja Scott H. niin ne kehitti tämän sen elokuvan. Joo. Eli se on just tämä, että se on puettu kivasti tämmöiseen spontaanin luomisenergia juttuun, mutta käytännössä tarkoittaa sitä, että mennään ilman käsistä ja katsotaan, mitä tapahtuu. Ja sitä me tehtiin. Tuli niinku jänni juttu, me tehtiin ihan älyttömiä asioita. Sitten niitä vaan tiputeltiin siinä editin varrella pois. Mutta niinku pakko kysyä, että oliko teillä edes se tarinan kaari, alku ja loppu, mihin se päättyy, oliko mikään niinku selvillä vai oliko se ihan täysin? Ei alku, niinku? Kyllä se muotoutui. Joo. Siis leffan, sitähän tehtiin pitkään aikaa. Mitä myöhempään siinä tuotannossa mentiin, niin sitä ilkeämmäksi ne jutut meni. Et se alkoi semmoisena aika puhtaana rikoselokuvana, missä on semmoisia niinku rikoselokuvan synkkyyksiä, eli niinku joku telotetaan tai jotain. Ja sitten loppuun kohde sinne alkoi tulla tämmöisiä narkkari tappaa vauvansa tason juttuja. Oliko se ihan tietoinen ratkaisu, että okei, nyt meillä ei ole tarpeeksi paukkuja niinku tarinankerrollisesti, vaan että nyt... Ei, en mä usko. Okay. Tietty, mä nyt voi hypätä niihin mielentiloihin, mitä silloin joskus vuosikausi sitten on ollut, mutta mä väittäisin, että se oli enemmän ihan heijastuma siitä, että niin kuin mitä itse halusi sillä hetkellä, tai mikä oli oma semmoinen, halusi shokerata. Tuli semmoinen hinku, niin sitten tehtiin näitä shokkikohtauksia ja kiduttamista tällaista siihen lisää. Sä puhuit aikaisemmin, että sulla ei ollut ihan usko kohdallaan niin kuin elokuva-alalla työskentelemiseen jossain vaiheessa, kun sä opiskeluasioita mietit. Ja kävit sitten opiskelemassa insinöörihommia. Joo, tasan vuoden ajan. Joo. Se oli semmoinen vaihe just, ehkä semmoinen niin kuin siirtymävaihe, että ei ollut mitään tämmöistä ammattityötä tehnyt ollenkaan. Joo. Oli tehnyt vaan TR-elokuvia. Ja mä en oikeastaan nähnyt, että voisi mennä elokuvalla ollenkaan. Se tuntuu aika uskomattomalta, koska se maailma on tavallaan niin, sä katsot sitä itse niin ylöspäin. Joo. Se on out there. Joo. Sä et voi niin kuin välttämättä ihan heti kuvitella itse siellä. Mutta... Joo. Siis se kesti vuoden, se uskon puute. Menin insinööriopintoihin, sitten siellä johonkin projektiin mä tein mainoksen videolle. Ja sitten tutoropettaja sanoi, että sä oot väärällä lailla. Mä tein semmoisen, me tehtiin joku robotti. Sitten tein semmoisen kasarin neon sävyisen. En mä tiedä, onko sitä tallessa, varmaan näyttäisi nykyään tosi nololta. Mutta silloin se oli kovin juttu ikinä. Kuitenkin, sit se sanoi, että nyt sä oot kyllä väärällä lailla. Ja en musta nyt insinööriys koskaan tullut. Mä kirjoitin vitosen matematiikasta ylioppilaskirjoituksissa. Mikä aikaan tämä sijoittuu? Oliko minkä leffojen välissä tämä? Myrskytiimalaisissa jälkeen. Okei. Sehän onkin hyvä, koska me puhutaan Myrskytiimalaisissa elokuvasta seuraavaksi. Eli 2010 valmistui tällainen... post-apokalyptiseen maailmaan sijoittuva elokuva. Suomessa, sodan jälkeisessä Suomessa. Kuvittelisin sodan siis. Hypoteettinen tulevaisuuden sota. Joo. Ja tästä niin kun myöhemmin sulle muotoutui tavallaan vähän tästä teemasta semmoinen tavaramerkki kuitenkin. Se on tosi lähinnä sydäntä ollut niin kun ihan siitä asti, kun näki Pikkuventura Mad Maxin kakkosen, totta kai. Joo. Ja nyt sä pääsit sitten luotsaan niin kun tässä kotomaan niin kun ympäristössä samanlaista tarinaa. Joo, ja se oli semmoinen, mitä me oltiin vähän lyhäritasolla palloteltu aikaisemmin. Me oltiin tehty semmoinen lyhäri kuin aavikkomyrsky, mikä oli tosi huono ja nolo. Ja sitten me haluttiin, että nyt tuossa ruvettiin tekemään todella nopeasti Urban Savagesin jälkeen. Et muistan, että Urban Savagesin ensi illas mulla oli ton käsikirjoitus jo, minkä mä esittelin niin kuin näyttelijöille ja jaoin roolit. Se niin kuin tapahtui se koko castingin saman tein edellisen elokuvan ensi illan yhteydessä. Sitä ruvettiin tekemään niin nopeasti. Parasaitin jälkeen, joka oli niin kuin sukseen meidän skaalassa,
niin se oli meillä iso menestys. Siellä oli tosi vaikea tehdä mitään uutta. Urbaansavakin siinä mä inhosin, mulla tuli hirveä nälkä heti tehdä uusi leffa. Koska oli pakko tehdä, nyt tää oli ihan perseestä, nyt pitää tehdä jotain hyvää. Ja sitten ruvettiin tekemään oikeasti myöskin. Multa odotetaan näin, mutta mä teinkin näin, joten mun täytyy tehdä näin. Joo, juuri näin. Joo. Ja tota, sitä lähdettiin tekemään ihan hirveällä voimalla sitä leffaa. Et meillä oli, se oli eka leffa, missä Onni Kaskinen tuli ekan kerran meidän kuvioihin kanssa. Ja mä en tiedä, mun mielestä siinä leffassa me saavutettiin joku semmoinen erilainen luomisvoima kuin ennen. Et siinä oli vähän semmoista pientä taikaa. Ja se näkyy kyllä. Niin kuin toi on hyvä, jos se näkyy. Sitä ei voi itse arvioida. Mutta yksi kriteeri, mikä mulla oli, että nyt pitää tehdä postapo, mikä ei ole metsäpostapo. Että joka kohtauksessa piti olla joku merkki siitä, että on ollut sivilisaatio ja se on mennyt. Ja siinä oli myös ehkä eka leffa, missä oli selvä teema. Että siinä oli oikeasti jotain omituntoja, mitä se heijasti. Urbaansavakin se sitten tuli vähän vahingossa silleen, että no rankistellaan. Mutta Myrsky oli ehkä eka semmoinen henkilökohtainen elokuva. Vaikka se on niin kuin edelleen täysin fantasiaa, niin se heijastelee omituntoja sillä hetkellä. Ja ylipäätään niin kuin maailmankatsomuksia ja tällaista. Mutta joo, sitä lähdettiin tekemään. Onni tuli mukaan, sitten tuli hirveä niin kuin lisäenergia. Aina kun tulee uusia ihmisiä, jotka on niin kuin, ehkä vanhassa porukassa tulee ehkä aina semmoinen vähän kyynisyys. Ja kun tulee uusia ihmisiä, se antaa hirveän potkun niin kuin mukaan siihen. Ja siihen tuli Onni mukaan. Me ruvettiin niin kuin, aikaisemmin, kun oli tullut vähän semmoiset, että joutui maanittelemaan näyttelijöihin, niin yhtäkkiä meillä oli näyttelijä, joka on niin kuin ihan täysillä mukana. Joo, joo. Ja haluaa, niin kuin, imee sitä tarinaa. Joo, että hän ottaa tämän hahmon itselleen. Joo. Ja siis se on niin kuin Onni kanssa ylipäätään, että se on näyttelijä, joka tulee tosi kovaa mukaan siihen tuotantoon. Se ei ole vaan semmoinen, että tulee paikalle ja on niin kuin, että no niin, näytellään. Vaan se haluaa sitten olla, niin kuin, auttaa tuotannossa, tehdä puvustusta, auttaa efekteissä tälleen. Se on niin kuin tosi iso lisäarvo heti. Se on lisäarvo ja se on ainoa, niin kuin ainoastaan mahdollista indie piireissä, koska ammattilaispiirissä sä et voi tehdä sitä. Jokainen hoitaa oman ammattikuntansa asiat. Joo, kyllä. Mutta se on niin kuin jumalan lahja, jos tommonen henkilö sattuu indie piireihin. Joo. Ja siis Myrsky oli semmoinen leffa, mitä tehtiin kanssa ihan helvetillisellä uskolla. Se, niin kuin, että silloin kun sitä tehtiin, niin oli se oikeasti, että joka päivä kun kuvattiin, niin tuli se fiilis, että nyt me ollaan tehty jotain vitusti kovempaa kuin mitä me ollaan koskaan ennen tehty. Ja se antoi hirveästi energiaa ihan siinäkin määrin, että sitähän kuvattiin niin, että mä olin armeijassa. Eli sitä aloittiin kuvaa ihan alkukesästä tai keväästä, 2000, olisiko ollut 9 tai jotain. Niin mä aloittiin tekemään sitä ja heinäkuun alussa mä lähdin armeijaan. Ja sitä kuvattiin vielä loka- vai marraskuuhun sitä leffaa. Joo. Eli sillä tavalla, että mä olin armeijassa, tuli viikonloppuvapaalla, kuvattiin viikonloppu ja mä lähdin takaisin armeijaan. Ja sitä vaan siis mä hoidin esituotantoa sitten kännykän kanssa niin kuin iltalomia aikana, tai siis sitä niin kuin seuraavan kuuspäivän esituotantoa. Niin soittelin aina iltavapailla. Teit viime hetken muutokset. Saiko sä muuten itse asiassa niin kuin uusia perspektiivejä just armeijasta? Koska niin kuin joo, siellä, todellakin. Ja se niin antoi hirveästi aikaa ajatella sitä koko kuvioa ja koko juonta. Ja joo, siellä niin kuin näki taas ihan uusia. Joo, ja niin kuin ihan pieniä niin kuin käytännön asioita, miten niin kuin sotilaat toimii. Joo, tällaisia kyllä. Joo. Ja siinähän päähenkilö on rintamakarkuri. Joo. Ja kyllä sitten tuli oma elementtis, mutta sehän vaikutti vasta puolessa välissä. Sä et kuitenkaan lähtenyt kokeilemaan niin radikaalia tapaa, että sä olisit itse kokeillut tätä rintamakarkuruutta. Kyllä se mielessä kävi muutama kertaa. Mutta ehkä parempi, että et, koska niin. Siinä olisi voinut leffan tuotanto viimeistä. Se olisi voinut aiheuttaa vähän enemmän jo ongelmia siinä jo. Mutta se oli todella huikea tuotanto. Siinä on leffan lopussahan nähdään, kun päähenkilö tai pääosa sitten polttaa sitten nämä puvustuksessa. Kun siinä kävi niin, että me tehtiin keväällä, suoritettiin se koko puvustuksen rakentaminen. Ja se oli semmoinen tosi lämmin päivä, mihin me kalibroitiin se puvustus ehkä johonkin 18 asteeseen. Sitten tulee kesäkuu, olikin helvetin kylmä. Totta kai näyttelijällä on vilu koko ajan. Sitten tulee heinä-elokuu, on helvetin kuuma. Joo. Ja sitten tulee syksy, tuotanto jatkuu vielä syksyyn. Ja viimeiset kuvauspäivät oli silleen niin kuin -2 astetta. Ja siinä vaiheessa Kuisma ja Onni tuli mulle, että Esa, et saada mun polttaa nää vaatteet, että me vihataan näitä ihan helposti. Mä sanoin, että okei, kun te tuutte viimeisiin kuvauksiin, niin te saatte polttaa nää. Se on mulle ihan fine. Ja sitten tämmönen rituaali järjestettiin. Joo, se rituaali järjestettiin ja se on siinä leffan lopputekstien jälkeen. Joo. Näkyy jopa. Sen jälkeen me päästään aiheeseen, mistä mä oon odottanut koko illan puhua sun kanssa, nimittäin Goremageddon-sarja, mikä on ehdottomasti mun suosikki. Se on paluu Indian juurille ja Mettäsplatterin syvimpäänhenkeen. Se oli sen ja ehkä vielä askel enemmän siitä pelkästään niin kuin
Findien juurista se niin kuin lopputuloksen suhteen, niin siihen, että me tehtiin sitä. Molemmissa me haluttiin meidän palata siihen, että nyt hengaillaan kavereitten kanssa ja tehdään leffaa. Etenkin Juodaan vähän kaljaa ja kuvaillaan. Vähän ehkä kaljaa saattu mennä. Ja, etenkin Gormageddon 1 oli sillä, että sitä tehtiin tosi sillään pienissä paloissa. Aina kavere, niin siinä tuli se ehkä heijastuukin lopputulokseenkin se, että siellä on ollut tosi rento meininki. Ja sellainen, siinäkään ei ollut käsistä ekassa. Tokassa oli sitten käsis, mutta se oli tosi vapaa. Että me saatettiin ottaa sillä, että hei, nyt tuli tämmöinen idea. Ajatusleikkinä yhtäkkiä vaan jonkun Johannes Rojolan ja Rami Airolan kanssa. Sitten sillä, että hei, tää tehdään, me kuvataan tää nyt. Ei tää vie kuin puoli tuntia meidän päivässä, mutta tää voi olla ihan manishot läppä. Juurikin se vitsi siitä, että kakkosessa, niin. Jos mä nyt hyppää sinne vähän. Kakkosessa se Rami Airola ja sitten tämä kiinteistömyyjä. Joo. Ja sitten siinä on se vitsi, että tämä Johannes Rojola esittämä apina luulee, että se on myytävänä. Joo. Ja menee ostaa sen ja sitten panee sitä Titanic-tyyliin mun Avensiksen sisällä. Koko tämä kuvio keksittiin vaan siihen, että hei, tämä tehdään nyt. Joo. Ja sitä ei ollut käsiksi tai missään, että se vaan tuli. Oliko se just sillä, että jatkoitte toistenne lauseet? Joo, just sillä heitän läppää. Ja, sit, hei, ja sitten se muuten, ja sitten vielä. Ja sitten se lähti vaan, että okei, tämä tehdään. Sitten on hieno pihan, että siinä kuvasarja, kun on, niin ei approvaa ollenkaan tätä vitsiä. Joo. Onne sille, että voi helvetti, että vammainen panee läskiä miestä. Tätä kun tuli tekemään, Onni murjottaa kannon nokas ja meillä voi olla helvetti hauskaa. Voi poloista miestä. No. Mut hei, niin täytyy sopeutua. Tietää, mihin on sainannut itseänsä. Juu, kyllä Onnikin sen loppujen lopuksi nieli. Se oli kuitenkin ihan hauska juttu. Hyvä. No oli joo. Ja. Gormageddoniin varmasti liittyy miljoonia tarinoita, mutta me ei voida niitä kaikkia millään käydä tässä läpi. Mutta me voidaan puhua vähän Gormageddonin päätösjaksosta, eli kolmosesta, joka on sulla ilmeisesti jo työn alla. Kyllä se on silleen niin kuin hiljaisessa esituotannossa ja vähän ollaan tiirailtu, että jos sitä tähtäisi tuonne ensi kesään. Joo. Et paljon on jo kovia ideoja, että se olisi suora jatkuma. Kyllä. On kakkosesta. Kyllä. Varmaan tuttu ruohonleikkuri, traktori ja tuttu apina. Ja. Kyllä. Ja sä puhuit vähän, mä en tiedä, jos tää spoilaa, niin pannaan piippiä päälle, mutta sä puhuit vähän, että tää tulee olemaan road movie. Juu, road movie, jossa skaala on koko ajan vähän kasvanut. Nyt me halutaan se, että tokas kun oltiin vähän jumissa siellä mökki ja metsämaisemissa, niin nyt mentäisiin road movie-meininkiin ja tehdä semmoinen läpileikkaus Suomesta. Gormageddonithan on niinku elokuvina semmoisia, että ne on varmaan kaikkein isoin pahkasikaperintö, mitä mulla on elokuvallisesti, että niissä näkyy se pahkasika, studiojulmahuvi, Lapinlahden linnut, tämmöinen rakkaus. Niin me halutaan nyt, että viimeinen veisi sen niinku oikeasti sinne niinku lopulliseen lakipisteeseen, että se olisi niinku semmoinen totiallinen satiiri. täys satiiri Suomesta. Onko vielä idea siitä, tietysti fanit toivoo, että tämä olisi vihdoinkin koko pitkä Gormageddon. Tuleeko semmoinen tapahtuu vai jääkö tämä lyhäriksi vielä? Se voi olla pidempi kuin edelleen, mutta en mä usko, että se rytmi kestää koko pitkään. No hei, brain dead. Niin, no joo. Kyllä se meidän mielessä on aina ollut lyhäri, mikä on vaan tosi täynnä. Ja jos sen pääsisi vielä enemmän semmoiseen, mitä noissa aiemmin se oli pikkasen, mutta vielä pidemmään semmoisen niin kuin heimellennetään Sucker Abrams Sucker niin kuin täyteisyyden. Mutta hei, Gormageddon fanit tietää, mistä me puhutaan, eli ei jäädä siihen tuleen makaamaan, vaan puhutaan, mennään eteenpäin. Sellainen merkittävä elokuva sun uralla, kun he lepäävät pohjoisessa 2013, ja edelleen säilytää tutuksi tullut teema sulla, eli post-apokalyptinen meininki. Joo, sitä itse asiassa mä lähdin kirjoittamaan Myrskytiimalla siis jatko-osana. Eli alun perin se juoni oli kirjoitettu niin, että Onnin hahmo, joka on myös Myrskytiimaa, siis se olisi ollut sama hahmo kuin tämä, tai siis se olisi ollut tämä päähenkilö. Ja myös se naispääosa oli kirjoitettu samaksi hahmoksi. Jossain vaiheessa mä totesin, että on liian julmaa käsitellä näitä edellisen leffahahmoja, joilla saattoi käydä ihan hyvin. Ja joilla oli vähän toivoa, niin sitten taas viedä sinne semmoiseen kontekstiin, missä niillä ei oikeasti mitään toivoa, ja niillä käy helvetin kurjasti koko ajan. Se olisi vähän niin kuin, että jos Return of the Jediissa olisi tapettu prinsessa Leia ja Luke Skywalker, niin... Joo, Findieskaalassa toi. Joo, siis se olisi ollut liian julmaa. Ja sit mä tein siitä ihan oman elokuvansa, missä näkyy aika paljon samankaltaisuuksia, ja sehän voi olla oikeastaan samassa maailmassa tapahtuvaa. Sen tuotanto oli tosi jännä. Se oli eka tällainen vähän ammattimaisemmin tehty tuotanto sen suhteen, että me kuvattiin se melkein kokonaan kuukauden niin kuin syklissä.
meillä oli sellainen tilanne, että mä olin silloin aloittanut taideakatemian opiskelut. Ja mulla oli kesäloma, mihin mä sain ottaa X-tuotannon, eli tämmöisen oman tuotannon. Ja mä otin, että okei, mä vähän huijasin kouluun. Mä sanoin, että mä teen tämmöisen 20-minuuttisen leffon. Ja mä en periaatteessa valehdellut, koska mä näytin niillä käsikirjoituksen, mikä oli 70 sivua. Niin, 70 sivua. Ja mä ajattelin, että jos ne lukee tämän käsiksen, niin ne tajuu, että on täys pitkä. Mutta eihän ne tietenkään lukeudu sitä. No ei, kuka nyt vaivautuu? Niin mä sain opintotuen sitten kesäkuukausilla. Mä pystyin tekemään esituotannon ja kuvaukset sen voimalla. Ja ne pääkuvaukset oli sellainen, että mä asuin ylioppilaskylässä semmoisessa pienessä itsemurhayksiössä, ja me oltiin siellä Onnin kanssa. Eli Onni muutti Turkuun siksi aikaa koko kuukaudeksi ja nukku käytännössä mun eteisessä, koska siellä ei ollut lattiatilaa. Eteen oli aina, missä oli lattiatilaa sillä, että siinä pystyi ihminen makaamaan. Ja me punkattiin koko se kuukausi tälleen. Tiedän tunteen. Joo, tilaa ei ole ihan turha paljon. Mutta silleen, sitten sitä kuvattiin, se oli niinku työtä. Et herättiin, aamupäivä oli jossain vaiheessa, kuvattiin läpi päivän, välillä läpi yön. Sitä tehtiin se kesä ja muutama sit lisäkuvauspäivä, pisin syksyä. Ja sitten se leikkaus kesti aika pitkään. Mä en ollut kovin tyytyväinen siihen. Materiaali oli hyvää, meillä oli tosi paljon, se oli niinku eka elokuva, tai oli aiemmissakin sitä, että niinku keskityttiin paljon visuaalisuuteen. Mutta tässä Helpeät pohjoisen, niin siinä se visuaalisuus meni tosi pitkälle tällaiseen niin kuin Tarkovskiin ja tällaiseen fiilistelysuuntaan. Ja oli paljon kohtauksia, missä kameran toiminta määräsi rytmin. Ja se oli eka, missä mulla oli kans kalustoa, missä mä pystyin kiikkailemaan tälleen. Tai aikaisemminhan jossain myrskytiimalla, siis ja ekassa Kormageddonissa, niin meidän kamera-ajotkin tehtiin silleen, että meillä oli skeittilauta ja lankku. Ja pistettiin se lankku mettää. Ja skeittilauta, ja siis skeittilaudan päällä oli kamera. Täällä mentiin. Tässä oli eka kerta, kun mä olin nostanut oikein kunnon elokuvajalustan tai tämmöisen niin kuin kamerajalustan ja sitten kunnon glide track, tämmöinen ajovähe. Sitten ruvettiin keksiä tosi huurusia temppuja, että miten sen kanssa tehdään niin kuin erilaisia kameraajoja. Siinä oli tämmöisiä juttuja, että kuva, missä me nähdään ensin metsämaa, kamera alkaa ajaa siitä metsämaasta ulos ja tullaankin, sieltä tuleekin niin kuin esiin talon seinän romahtaneet reunat. Me ollaankin talo sisällä. Ja siinä on niin kuin se hirveä reikä seinässä. Joo. Ja sitten kamera pysähtyy ja kääntyy. Joo. Ja rupeaa ajaa kohti päähenkilöä, joka istuu siellä huoneen nurkassa. Ja tällaisia, se oli tosi tähän tapaan kikkaileva ja niin kuin kuva edellä menevä. Mutta siinä oli se iso ongelma, että mä olin kirjoittanut, me lähdettiin kuva suoraan ekaan draftiin käsiksestä. Ja mä olin kirjoittanut sen käsiksen tosi proosallisena. Eli se oli helppo lukunen, mutta siinä ei ollut hirveästi annettu painoa sille, että mikä se tarinarakenne on. Ja loppujen lopuksi leffa oli ihan hirveän liian pitkä. Okay. Se ihan kohtuu positiivista vibaa on saanut, silleen, mitä sitä esitettiin. Se oli lyhyt, muutamilla festareilla pyöri, Jenkeissäkin, Texasissa yhdellä festarilla. Ja sitten Turun Dominos se pyöri, olisiko ollut peräti 2 viikkoa. Mutta mä en itse sitten julkaissut sitä mihinkään niin kuin laajalti toistaiseksi. Ihan siksi, että mä en ollut tyytyväinen siihen edittiin. Iso osa siitä oli sitä, että ei tietenkään sitä, että mä lisään sinne CGI-prötöi kakkimaa jonkun jalkojen juureen. Vaan siinä oli ihan se, että ne ongelmat, mitä siinä logossa oli tosi helposti korjattavia. Eli se oli vaan se, että piti tarttia tiukentaa rytmitystä, poistaa ylimääräisiä haahuilukohtia ja vähän muuttaa äänimaailmaa. Niin se olisi niin kuin ainakin 1 tähti enemmän. Oliko sulla kuitenkin niin kuin ihan tiedossa se, että kunhan sä niin kun annat sen vähän aikaa muhia, haet etäisyyttä siihen. Joo. Olisin vähän semmoinen. Se tuntui siinä vaiheessa siltä, että mä oon ollut editissä liian kiltti. Että ei ollut tarpeeksi kova Kill Your Darlings. Okay. Ja sit mä myöhemmin rupesin tekemään sitä Kill Your Darlings-prosessia. Ja nyt se on paskamainen prosessi, koska sä tiedät kuinka paljon se työryhmä on nähnyt vaivaa siihen. Joo. Ja sun täytyy luopua siitä, että se toimii. Hyvä esimerkki siinä leffassa on sellainen kohtaus, että me mentiin kuvaamaan Mynämäkeen semmoiseen louhokseen kohtaus, missä päähenkilö joutui kiipeille kallioseinämää pitkään. Se taas kerran meillä tuli tämmöinen puvustussnafu, että sillä päähenkilöllä Onni Kaskinen näytteli pääosasiin. Se puvustukseen kuuluu muun muassa niin kuin raskaat semmoiset vanha-aikaiset farkut, huppari, tetsari, asevyötä ja semmoinen todella raskas, paksu nahkatakki, että sitä kuvattiin kesällä. Ja se kuvauspäivä, 28 astetta lämmintä, Onni kiipeä semmoista korkeat tämmöistä seinämää, siis pysty seinämää.
varmaan kymmenkunta kertaa uudelleen ja uudelleen. Ja mä otan erilaisia kameraa jo siitä ja otan tosi hienoja kuvia. Se kohtaus kestää, se oli koko päivän kuvaukset. Varmaan meinas sanoa lämpöhalvaukseen ja se kohtaus Joo. kestää siinä lopullisessa editissä ehkä sen 4 sekkaa. Joo. Koska se, ei sillä ollut mitään juonellista merkitystä sillä kohtauksella. Joo. Se oli vaan hienoja kuvia. Taas kerran, se on ollut kasvattava tuotanto. Yleensä mitä enemmän töppää, niin sitä enemmän sit kasvaa. Kyllä. Niin siinä on taas tullut se, että on ruvennut kiinnittää enemmän huomioon siihen, että juonilla on rakenne, joka kulkee ja kaikkien kohtausten pitäisi jollain tasolla tukea sitä, kun sitä juonen rakennet. Ihan niin kuin basic juttu. Koska uskallat luvata viimeisen Final Cutin ihmisten ilmoille? Niin, sitä ei tarvitsisi muuta kuin renderoida ulos. Mulla oli ongelma tähän vuodenvaihteeseen asti, että mun vanha kone ei enää jaksanut pyörittää. Se edittitiedosto oli paisunut niin isoksi, niin. että kun se yritti renderoida, niin muisti loppui ja kone bluescreenasi. Antakaa nyt tälle miehelle muistia. Nyt on uskone. Mä toivon, että sillä se menisi niin kuin nätisti. Toivotaan. Pidetään peukut pystyssä. Ja jos ei mene, niin pistetään keräys pystyyn. Lähettäkää muistikampoja. No hei, tästä päästään oikeastaan merkkipaalujen kautta nykypäivään. Ja tällä hetkellä sulla on semmoinen leffa tuotantolimbossa kuin Kotiin paluu. Ja se on aika kunnianhimoinen. Sä itse asiassa näytit mulle juurikin trailerin yksin oikeudella. Muut on todennäköisesti tässä vaiheessa, kun tää video tulee pihalle, niin nähnyt myöskin tämän trailerin. Mutta mun täytyy sanoa, että vittu mä en ole nähnyt mitään niin hienoa. Sitten Arturi Rustenin Defilerin viime vuodelta. Mutta siis traileri näyttää ihan saatana hienolta. Ja Kotiin paluu lienee edelleen väkivaltainen ja vauhdikas epos, niin kuin sulta on totuttu näkee. Väkivaltainen ainakin. Se käy selväksi kyllä trailerista. Kerro vähän tätä, voiko avata juonta pikkasen Kotiin paluusta, että mikä siinä on perusidea? Kotiinpaluussa on ehkä, siinä on pikkasen samoja sävyjä kuin Urban Savagesissa sen suhteen, että siinä on, mä tykkään kääntää peruskonventioelokuvissa aina silloin tällä vähän ylöslasin. Ja tuossa on se, että se on kostoelokuva, tämmöinen niin kuin vähän vigilanttityylinen rikoskostoelokuva, mutta se pääpaino on niillä, kenelle kostetaan. Ja me sitä katsotaan sitä niiden niin kuin kärsimistä ja pyörimistä ja paniikkiä. Ja niiden ehkä sitä, että siinä on taas vähän tämmöinen sävy, että nämä ihmiset, osa heistä ehkä hyväksyy sen, että heille kostetaan. Okay. se on ehkä tämän elokuvan metataso. Se on se niin kuin oman rangaistuksensa hyväksyminen, jos näistä aiemmissa on ollut tämmöisiä tietynlaisia omia aika mielenkiintoinen lähtökohtia. Mielenkiintoinen teema, oman rangaistuksen hyväksyminen. Se on aika vahvana läsnä siinä elokuvassa. Joo. Ja totta kai sitten siinä on silmittöntä väkivaltaa ja hyvin vahvoi. Ehkä niin kuin paljon sitä, että olen nyt siinä palannut näihin oikeasti perijuuriin innoittajiin, eli Pekinpahin kyllä. Kyllä. Se ei jäänyt mitenkään epäselvästi trailerissa. Okei, no se on hyvä, että Pekinpah tulee mieleen kyllä. siitä. Ja se on lyhyt elokuva. Halusin, että se sijoittuu Lama-Suomeen, eli 90-luvun lamalla. Sitä ei missään vaiheessa sille hirveästi pointata, mutta se luukki on vähän hakeutunut näistä Mats Helge ja Wardog, Ruotsi tällaisista exploitaatio-elokuvista, mitä tehtiin 80-90-luvulla. Ja sitten niin kuin kaikki propit ja tällaiset on sitten Lama-Suomea ja Räntälandiaa. Et se oli se, että mä mietin, että miten saisi mahdollisimman, niin kuin, jos ottaa, sitä kuvattiin viime helmi-maaliskuussa, ja sitten satunnaisia paikkauskuvauksia sen jälkeen, koska meillä tulee aika paljon vastoinkäymisiä itse kuvausten aikana. Se, että miten saataisiin mahdollisimman kurja Räntä-Suomi. Se ei ole visuaalisesti kaunis, joten käytetään se hyväksi, että mitä me tehdään. Sitten se, että okei, Räntä ja Lama. Winner combination! Ja se on kuitenkin täysin suomalaista, mikä on sillä, että jos lähdetään tekemään genre-elokuvaa täällä, niin miksi lähteä tekemään siitä, tai yrittää tehdä hirveän amerikkalaista tai muuta, koska se on miljoonan kertaa nähty, että siinä mennään metsään. Niin otetaan se niin kuin Suomi-kuristelu sitten täysin siihen niin kuin näkyviin. Et otetaan ne niin kuin Volvot ja hirsimökit ja Räntä ja ruma arkkitehtuuri. Toi oli oivallisesti sanottu, ruma arkkitehtuuri. Sitä ei sovi unohtaa meidän ihanassa kulttuuriperinnössämme. Mikä on näköpiirissä, koska me päästään nauttimaan Kotiin paluusta?
Mä nyt tässä toivoisin, että se kevääseen mennessä olisi valmis. Eli editti on hyvin pitkällä. Siinä tuli pieni semmoinen siirtymä. Se alkuperäiset leikkaat siirtyi mulle, koska no, erinäisiä toimintaleikkauksia liittyviä asioita, mitkä vaatii sen ehkä, että mä sitten leikkaan. Ja nyt mulla tässä helmikuussa on tarkoitus niinku power-leikata sitä. Ja toivottavasti kevään aikana saadaan sitä näytillä. Joo, sä kerroit, että sä teit nyt ihan vartavasten kalenteriin tilaa. Joo, silloin, että joo, se oli, koska ei se muuten tunti viikossa puhdehommana ei hoidu, vaan se vaatii oikeasti semmoisen maratonileikkauksen. Kyllä, sä linnoittaudut nyt ja muistakaa, Esa vähän aikaan puhelimitse kiinni, se on nyt kiinni hommissa. Että Vieresen pizzeria on vaan ilmoitettu, että tuokaa se lämmin niin. Kolo ja kylmä pizza aina kerran päivässä. Ja... Kolme kertaa päivässä. Hyvä. Hei, tää on helvetin hyvä tietää, että päästään nauttimaan tästä ihan oikeasti helvetin hienon näköistä trailerin perusteella. Mutta hei, mitä, onko vielä niin kuin suunnitelmat auki kotiinpaluun jälkeiseltä elämältä? Sä et tietysti varmaan osaa vielä ajatella niin pitkälle, mutta... On sitä ajateltu jo. Okay. Kyllä kotiinpalu on ehkä ollut tässä sellainen tuotanto, että vaikka elokuva tulee ole hyvä, niin, niin tälle varmuudella, toi on niin, hyvin se tuotanto oli tosi perseestä. Okay. ekan tuotantoviikon mä olin 30 asteen kuumeessa. Ei, 39 asteen kuumeessa. Ja söin vaan buranaa ja kodetapsia, että on pystynyt ohjaamaan. Ja sitten meillä tuli muita sairaustapauksia tällä, että se on venynyt. Ja nyt on se, että kun se tulee valmiiksi, niin hirveä myllypäällä uusien tuotantojen suhteen. Gormageddon 3 ainakin ensi kesänä. Hyvin, aika suurella varmuudella. Ehkä jotain pientä fiilistelyä ennen sitä. Ja sitten varmaan sit ruvetaan löymään seuraavaa täyspitkää kehiin. Toi on hyvä kuulla. Hyvä, että pysyt liikkeessä. Mennään pikkasen vielä sun henkilökohtaisiin inhokkeihin kautta suosikkeihin. Kuka on ensinnäkin se innoittaja, jota sä katsot aina ylöspäin? Se sun idoli number one. Se on tässä pari kertaa sanottukin jo, Peckinpah. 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 Hyvin sanottu. Se on se sama ympyrä. Lapsena oli ne ensimmäiset verenvuodatukset, mitä näki. Joo, niin kuin puhuttiin, ne jää sun matkaan tavallaan. Joo, ja ei ne ole menettänyt tehoa yhtään enempää sieltä, vaan löytää vuosien varrella, kun katsoo uudestaan, niin löytää uusia arvoja niistä. Ja niin kuin elokuvan tekijänä kaikin puolin, siis uskomaton mies. Näin täytyy sanoa. Ja kyllä varmasti niin kuin myöskin eksentrinen ja vaikea ohjaaja oli aikanaan. Oli. Ainakin mitä dokumenttien perusteella, mitä hänestä on tehty, niin voi kuvitella. Mutta... Menee ehkä Kubrickin kanssa samaan sarjaan. Samaan sarjaan ja se, että kuitenkin se niin kuin uskomaton taiteellinen osaaminen, mitä sieltä on kummunut ja se niin kuin visio. Just se, että se järkkymätön, vankkumaton. Joo, että sä et anna minkään saatanan näyttelijän tulla tielle siihen visioon. Joo. Hei, vielä pitää pikkasen puffata sellaista uutta nettisarjaa, mitä te olette tehnyt nyt sitten Turun päästä, nimittäin Zero Fucks Given niminen sarja on nyt alkamassa. Kyllä, ja tässä vaiheessa on jopa ehkä varmaan alkanutkin, milloin kun tämä video tuleekaan pihalle. Eli leffa-aiheinen keskustelusarja. Zero Fucks Given, tämmöinen elokuvaohjelma, mitä ollaan tehty mä, Arturi Ruusteen ja Aku Salminen. Ja kyseessä on tällainen monesta erilaisesta genrestä ja ihan niin kuin täydestä roskasta vähän semmoiseen oikeasti laatuelokuvaan käsittelevä ohjelma, jossa me katsotaan elokuvia ja analysoidaan niitä silleen hyvin viihteellisessä hengessä. Et se on tavallaan tosi syvällinen. Me saatetaan mennä todella diivisti jotain asioita, mutta esikuvana meillä on kuitenkin Red Letter Median nämä ihan aivan mainiot elokuvamagasiiniohjelmat. Ja halutaan, että meillä on semmoinen samanlainen niin kuin semmoinen toverillinen, humoristinen henki. Ja toivotaan, että siitä tulee, niin kuin, no, sanotaan näin, että toivottavasti sitä on yhtä hauska katsoa, kuin sitä on ollut tehdä. No näinpä, ja todennäköisesti on, koska niin kuin meidänkin kanavan katsojat niin yleensä tykkäävät ilmeisesti kuunnella paskajauhamista kaikesta huolimatta. Niin Ja saatan tässä ennustaa, että sunkin naamassa siellä nähdään. Ui. Jos tämä oli suora kutsu, niin kiitos. Kiitos. Mutta hei, sitä odotellessa, hei, miltä kanavalta tämä tulee siis? Ihan YouTube, CFG-kanava. Hyvä. Muistakaa tilata. Hei, Esa Jussila, suurkiitos, että pääsit juttelemaan. Kiitos itse asiassa. Oli hieno jälleen kerran rupatella. Ensi kerralla täällä Kämai-studiossa taas joku muu. Morjens.